Kävikö sä muuten viime viikonloppuna pätkillä? Joo, kävin. Mä olin Turussa kattelemassa. Toisaalta se oli ihan rapea ralli, mutta oli taas toisaalta sillain niinku lattee. Siinä oli tää justiin, kato kun oli hyvää kurvapaikkaa, niin yleisö seisoo siellä selvänä kulmamerkkinä. Joo, kumminkin ne tulee tsekkaan niitä ulosajoja ja kaikkia lipoja. No perhana, sehän siinä onkin, kato. Ensin ollaan sitten pahana ja kun ei niinku mitään tapahdu ja kirota pärryytetään heti sen jälkeen. Ja kumminkin, voi helvetti, mä en ymmärrä sitä. Joo, kauhea lössi tulee siihen, niin osaa varoa sitä. No tupakki. Sä et vinkäämillä liikkeellä. No totta helvetissä, kyllä pelaa kuule. On kova sana. Mä tulin sillä äsken tuolla, niin joka saatanan liikennevalossa niin oli aina joku uuripokato, joka koitti tulla rinnalle ja lähteä kisuttaa. Niin yhtäkin, mikähän se oli, joku maasturi, kun se yritti lähteä ohitte, niin mä polkasin sisältä ohitte. Ja sitten niin mä pääsin hyvin kiilaan, kun mä verin sen eteen. Se lähti niin kuin oikealta kaistaa tossa, kun tullaan suoria. Ja se koitti lähteä sieltä oikealta ohi, niin mä sain viime tinkassa hyvin kiilattua yhden Opelin toiselta puolella. Ja sitten mä menin sen Mersun välistä siitä ja kerkisin nippa sen eteen. Ja me oltiin taas rinnatusten. Noi valot, mitkä on, kato siinä tuossa edellisessä ristissä. Niin. Se oikein näytti se vihaselta se äijä saatana. Mä sitä kuule nyt haukkasin paskaa, kun mä löin kuule puita uuniin ja menoksi. Se hyökkää muuten aika virheettömästi. Ei olisi yhtään hassumpia idea ruveta rotaileen siitä niin kuin oikein tommosta rallipirssiä. Älä muuta sano. Mä rupesin tuossa just ajattelemaan, että se olisi hieno ruveta mennä näyttää vähän närhemunia. Niin jo, ihan varmaan pärjättäis. Mitä mäkin oon nyt kattellut, kun moni menee, niin voi vittu niinku sunnuntai ajelulla. Kato, ei mitään meininkiä. Koko meininki puuttuu. Mä oon oikein vihanen siitä saatana, kun meikäläinen sais kuule oikein, tiiäksä, rässin alle ja puikottaa. Mä oon nimittäin meidän mökkitiellä. Se on ollut joskus Jyväskylän pätkänä, niin mä oon ottanut aikaa. Me otettiin, meidän äijä oli siellä maalipäässä, mä olin niin startissa ja samaan aikaan lyötiin sekuntarit päälle, kun meillä oli radiopuhelimet, niin mitattiin, niin Hannu Mikkolan kanssa on vetänyt samoja aikoja. Nyt mä en oo, kun se oli välillä pois se pätkä, niin mä en tiedä, että mitenkä pärjäisi niin kuin jonkun Aleeni ja tommosien kanssa, mutta en mä usko, että ei paljon häviä sikäli, että onhan se mulle tuttu pätkä. Niin sä tunnet sen. Niin, mutta kyllä mulle kantti kestää. Mutta ei ihan tosi hei. Se olisi kyllä ihan, jos tosissaan rupeisi niin suunnittelee ja hommailee vähän kaaria ja tohon noin siihen autoon, niin ei siinä mitään. Tulisitko sä kimppaan sitten mukaan mennä? Pistetään rahat siihen, niin ei siihen likoa ja sillä selvä ja ruvetaan ajaa. Tampereen urheiluautoilet, se on joku rallisaakeli. Kato, 50 pari. 25 puokki. Voi vittu. Tonne mennä. Ei mennä, sinne lähdetään saakeli. Lähtöaika 18.01. Joo. Ei kun tehdään taistelusuunnitelma ja mennään näyttää mistä reiästä kanakuseen. Joo. Kato, ootteko tekin ruvennut ajaa? Juu, tässä on jo kato ensimmäinen voitto, tuli perkele tossa 400. Joo. Että kyllä niinku menohaluja löytyy. Joo, tässä katsotaan sitten paperia. Joo, minkä paperia kun ensimmäisenä? Joo, kortti. Mitä sulla on mukana? Se on hanskalla. Se on siinä. Tää on vaan vähän huono. Mullakin on nää kuoret vähän repsahtanut tästä. Tämä on automaattista. Mitäs? Reiästä ei ole. Se on auto. Mutta se on Niin. Mennään hakemaan heti samalla vielä. me tullaan uudestaan kun sekoituneet. Niin. No niin, ja konepelti alle. Tää noin valot tuossa tavalla. Pitkä. Vilkkua. Toinen. Joo, hyvä. Aha. Annas kuule katsotuskortti ja lokituspaperit. Mulla on Artsi, hei! Ne vaatii jotain katsastuspapereita, jotain katsastustodistusta pitäisi olla.
Jumalauta, eihän täällä ole jättänyt edes kaari. Ei, mitä täällä kävi? Onko tää sitten joku niin iso ralli, ettei? On. Luuleeko sä olevas joku Jyväskylän suuri ajo? Olen. Menkää vaan pihalle, sieltä on muita tulossa. Laudettavaa. Näin katkerasti saivat siis Archie ja Örtsi todeta, että byrokratia on päässyt pesiytymään myös ralliautoiluun. Ja ralliautoilu on erittäin kurinalainen laji. Niin rattimies kuin Archie onkin, oli myös hänen ja Örtsin osallistuttava rallikuljettajatutkintoon päästäkseen kunnon kapinoihin mukaan. Se, minkä takia te olette nyt täällä istumassa tämän päivän. Perusteena on se, että nyt kun te nuorina aloittelijoina lähdette tuonne rallin, saanko ohdakkeiselle uralle ja polulle, siellä aina kokemusta voi väittää, on tullut semmoisia tilanteita, että menee sormi suuhun ja toinen johonkin muuhun. Juuri sen takia, että ei tiedetä, miten missäkin kohtaa käyttäydytään. Ei kun se on tuolla. Käy hakemaan jo. Ja missä on luokituspaperit? Ne on kilpa-autossa. Kaikki paperit on missä sattuu. Niitä haetaan tuolta joka puolelta. Ottakaa joku kansio, muovitasku, jossa on teidän ajokortti, on kilpailijalisenssi, on tutkintokortti. Kaikki ne paperit, mitä ilmoittautumisen yhteydessä kysytään, ne on yhtenä kansiona takaviikkona. Mukana teidän jo valmiina, ettei ne tarvi haeskella. Ja nimenomaan kun ne ei ole teillä mukana, niin ne jonot venyy ja sen takia myöhästytään jopa katsastus. Että kaikki paperit, mitä tarvitaan, ne on teillä heti lyödä pöytään. Ja siinä on nimenomaan ajokortti, ilmoittajalisenssi, teidän oma lisenssi, auton rekisteriotteet, katsastuskortit, logitodistukset ja niin edelleen. Ei muuta kuin vipinää kinttuun. Hari oppia. Joo, kiirettä pitää. Lundströmen pistetään nuri. Jumala pöydän alle tänään vielä. Ja se kutoo. Kyllä mä sen tiedän, saatana. Kansi irti. Oho. Kajeessa. Varmaan aika paino. Taakses. Joo, no niin, hyvä. Onko se saatana? Mitä sä tuot? Mä tuon tän perkeleen. Mikka lasketaan aikaa, menin tänne lattialle päästä, saatana. Ei tietenkään. Marto. Eikö se tuu tänne taaksepäin sitten, kun sä saat sen ropun auki näin, niin... Joo. On muuten naarmuja panssarissa, kato. On, Jumalauta. tää on loikittu. Tää on vetänyt varmaan Ounin pohjassa, meinaa sitten rekkoja. Jumalauta, kuule. Kyllä voidaan sanoa, saatana, että kyllä on kuule panssarinaarmuinen, että on muutama... näyttää kavereillekään. No siinä. Ei, mutta mehän voitais... Ja kavereille ruveta kauppaan. Niin. Tuo kisossa kysyä, että kuka tarvii öljyä. Niin halvalla. Niin. Ei, en mä tiedä mistä me tästä liimaakaan nyt sitten keksitään. Tiivisten lakkaa. Ei kun pannaan tällainen vaan ja väännetään se... Kunnon momentti. Niin. Painetaan se kiinni. Niin me tehtiin, kun me semmoista 2-pyttystä Wikströmiä korjattiin, kun laitettiin pahvia, niin... Kuinkas päin se siihen tulee nyt tässä? Pitäisikö hei toi linkku olla vai mitäs tuon pitää Tässä ketju nyt siellä. Varto on nyt toi... Kyllä peli tulee. Joo, mutta valomerkki on väläytetty jo. Joo. Voi perveleen sentään, jäi tuopit juomatta. Kyllä jäi nyt juomatta, saatana. No, ei se mitään, meillä on projektia tässä kyllä tälle yölle ihan riittävästi. Kun me saadaan pitää pikkasen Jyväskylän rengaspestiä, niin pitää Kumi laulaa. Kumi sulaa ja nahka pahaa. Tuntuu vähän niinku meitä seurataan. Kuka täällä nyt sitten vois meitä seurata? Vittu ihan niinku nää jäis jotain takaa. Niin on joo, perhana. Sopiiko? Joo, kyllä käy. Artsi Artikainen omistaja. Päivää. Mahtaako pojalla olla ajokorttiakaan, kun ei noi liikennesäännöt oikein hanskassa? Tiedäksä, että säännöt mahtaa olla niitä varten, kun me jotka ei oikein hallitse näitä puikkohommia.
Siinä on kuule semmonen biljetti, että on niinku diplomityönä suoritettu. Tää kato, meikäläinen on peruuttanutkin enemmän mitä sä oot ajanut eteenpäin palapeliloutausta. Joo, tää on semmonen kortti, että... Se on rallitutkinto. Tätä sä et enää tarvi, mutta onko semmoista korttia mitä sä nyt tarvisit? Totta kai. Mitä sä tyhmiä kyselet? Tämähän on kyllä kunnossa tää ajokortti, että tuopas tonne poliisiautoon istuun. Niin, mikäs tää tämmönen rallitutkintokortti on oikein? No tässä ollaan vähän niin kuin alan miehiä ja se on semmonen todiste, että mä oon niin kuin vähän diplomityönä veivannut ton tutkinnon, että kyllä niin kuin homma hansikkaassa pitäisi olla. Oliko toi tilannenopeus sun turvallista? Oli, koska mä hallitten ihan 100% ton vehkeen, ei siinä ole mitään riskiä. Se on ihan eri juttu kuin joku perhana on sokea paarma menee ja nussuttelee tuolla niin, että viittis sanoakaan. Hei! Se taisi päästä jatkaa, kun joku tulee perässä. Se on purkuauto! Joo, no niin. Vihdoinkin on tajunnut, että jonkun pitää tulla aukaiseen meille latua. Se varmaan käskee noin hitaat tonne sivuun. Joo, hei, varo! Tuu säkin nyt sieltä perkele hommiin. Ei tästä yksin saa. Mun täytyy ottaa aikoja paljon, kun me hävitään. Panne paperit pois ja tuun nostaa. En mä kerkiä. Mä täytyy laskea nää hommat.